Okei, nyt lähdetään laajakuvalla. Mä pidän tätä pystyssä, koska mä laitan sen tähän taskuun. Joo, katsotaan mitä tästä tulee. Jos mä saan tän vaan tonne hienosti. Noin. Ehkä se kuvaa. Jees, eikä siinä niinku näy mitään, että se kuvaa. Niin. Ei tuu niin hirveästi sit niitä sitä kyselyitä ihmisiltä. Mitä sä oot tekemässä oikein? Mitä sä teet oikein? Miksi sä kuvaat meitä? Bebebe. Joo. Mennään pyörällä. Voisi ottaa tuolta käsineetkin messiin. Mä oon nyt ollut jonkun aikaa ilman noita. Ai niin. Kävin suihkussa, niin otetaan tuo. Varmaan jäädyn tällä pelkällä paidalla, mutta ei anneta tuommoisten pienten asioiden häiritä. Noin. Meillä oli siinä nyt sitten kellokin. Ah, niin on ehkä käsinäät. On täällä jossain tossa. Ja toi lämpää aika kivasti tuohon, mut tuolla ulkona niin ei pitäisi tulla mitään häiriöä siitä johtuvaa ainakaan. Pitää vaan katsoa, että toi ei nouse toi taskun reuna. No sehän on ihan reilustikin tossa vielä. Että. Noin. Mennään siitä sen ajan. Okei. Sitten oikein pyörä.
Thank you.
jäätynyt noin lätäköt. Piti mennä vähän varovaisemmin. Semmonen reissu. Semmonen reissu. Joo. Mitäs mä sieltä kaupasta nyt sitten mukaan otin? Nyt tehdään vähän niinku tällä ledivalolla tämmönen kiva testi. Joo, tuli se mehumessi. Niin siis poppis. Sit maito. Tosin toi maito oli tarkoitus jättää äitille, mutta sit tommonen spagettilihavuoka. Siinäks ne nyt oli, mitä tänne tuli? Ai niin, messulle kepukoit. Muuta sille mä en ostanutkaan, kun sillä pitäis olla tuolla. Pitäis olla. Joo, onhan sillä. En tiedä miten näkyy. Voisin muuten ottaa tän nyt täältä jo pois. Joo. Onhan sillä joo. Se sanotaan toi tonne tietokonepöydän laatikkoon. Kun se tulee siitä aina kysymään. Pummaamaan kepukkaa. Siinä paha missä mainitaan. Tuo näyttää nyt tolta. Kun mä oletin, että se olisi tullut tänään se sohva, niin mä otin tosta ton pöydän pois, mutta no joo. Eipä tullut tänään. Ehkä huomenna. Tällä viikolla mä veikkaan kuitenkin, että se tulee. No. Näin. Täältä tähän.